Tässä ei ole ääntä, niin voi puhua, että... On siinä äänissä. Onko? Sä oot niin hiljainen, sä oot ihan mykistynyt. Mene niin äärettömän hyvin menee. Ei ole sellainen, että tulisi vettä tuolta. Kuvaa vaan. Lensikö sieltä summeen vähän yhtään mitään? Mistä sitten piti lentää? Tuosta kromi-nipasta. Ai siitä mitä mä sanoin, että on lipputangon nuppu. Tuuri. Katso, olisikin nyt selvää. Otetaan se tähän veneen viereen. Voi laittaa kuvauksen se katon lämmin. Se voi olla asiallista.